No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin tehdä teille tämmösen mielikuvitusvlogin. Ja mä oon tosiaan ajatellut, että miten mä nimeäisin nää videot, joissa mä niinku haahuilen ympärinsä tätä mun kotiseutua ja kerron tämmösiä tarinoita siitä mun kotiseudustani ja siitä, että mitä mä näen. Ja mä oon miettinyt sitä, että miten mä nimeäisin nää. Mutta nyt mulle tuli ajatuksena, että nämä voisi olla mielikuvitusvlogeja, niin vähän niin kuin tajuu sen, että mikä tässä voisi olla pointtina jo siitä titlestä. Mutta joka tapauksessa tällä kertaa mä ajattelin kertoa teille tarinan päiväkodin aivopesuohjelmasta. Ja päiväkodin aivopesuohjelma oli tosiaan tämmönen, että tässä ihan mun vieressä käytännössä niin on tämmönen päiväkoti. Tässä mun vasemmalla puolella mä kävelen tämmöisellä hiekkatiellä tässä, ja tässä on tämmöisiä upeaa ryteikköä, ja sitten tuollaisen aidan takana on tuollainen päiväkoti. Ja tosiaan tuossa päiväkodissa on semmoinen aivopesuohjelma, jonka ideana on se, että kun toi ei ole tavallaan semmoinen sitä yleistä opetussuunnitelmaa noudattava päiväkoti, vaan toi on semmoinen salakristillinen päiväkoti. Elikkä toisin sanoen, tämän meidän paikkakunnan tämä ehkä suurin päiväkoti tai se päiväkoti, mikä tuossa nyt on, niin se noudattaa tämmöistä salakristillistä opetussuunnitelmaa, jonka ideana on siis se, että kaikki mitä niille lapsille opetetaan sisältää niin kuin sellaisen kristillisen käytännössä opetuksen tai sellaisen aivopesun, jonka ansiosta vaikka niille lapsille ei kertaakaan sanota tavallaan niin kuin mitään Jeesuksesta tai sitten Jumalasta, niin ne siltikin omaksuvat tämän tavallaan ilosanoman näiden niin kuin päiviensä, joita siellä eletään, niin ansiosta. Et esimerkiksi kerran kävi silleen, että joku niistä lapsista niin kuin vei joltain toiselta lapselta sellaisen lelun, jonka se oli tuonut tavallaan jostain kotoa, ja sit se niin kuin tavallaan ajatteli, että mä voin nyt vaan leikkiä tällä lelulla, koska se vaan oli vähän semmoinen lapsi, ja sitten se toinen lapsi tietenkin tavallaan suuttu siitä, ja sitten se tönäs se siihen maahan, ja sitten se oli jo melkein ottamassa semmoisen tavallaan kumisen vasaran, ja sitten vaan pahoinpitelemässä sen, mutta sit siihen tuli joku hoitaja, ja sitten siihen väliin, niin sitten se ei tehnyt sitä. Niin tämä oli sille toiselle lapselle just tavallaan semmoinen tavallaan kristillinen sellainen tavallaan opetus siitä, että niin ei kannattaisi tavallaan tehdä. Ja sitten oli semmoinen joku kaksi semmoista, tai nämä oli siis jotain 6-vuotiaita tämmösiä, niin siinä oli joku semmoinen tyttö ja sitten semmoinen poika. Ja sitten leikki sitä, että ne olisi tavallaan niin kuin jo naimisissa. Ja sitten oli semmoinen joku kolmas poika ja sitten tavallaan niin kuin jotenkin sekaantui siihen juttuun. Ja sitten sillä toisella pojalla niin siellä oli semmoinen leikkipyssy, semmoinen haulikko tai jotain muuta, niin sitten se vaan rupesi uhkailemaan sitä sillä tai jotain muuta tämmöistä. Niin sekin oli semmoinen just tavallaan kristillinen opetus sitten sille toiselle niin kuin pojalle just siitä, että ei sitten kannata sekaantua tavallaan toisten tämmöisiin vaimoihin sitten ja muuta. Tuommoisia tavallaan tapahtui siinä niin kuin ihan siinä niin kuin salakristillisessä päiväkodissa, niin niitä tapahtui ihan joka päivä tämmöisiä kristillisiä opetuksia. Ja sitten se oli hyvä, kun sitten nämä esikoululaiset niin valmistuivat sitten jossain vaiheessa salakristillisestä päiväkodista, ja sitten ne päätyi tonne tavallaan niin kuin tavallisen koulun puolelle, missä oli ihan tavallinen opetussuunnitelma, missä ei ollut yhtään niin kuin arveltu sitä, että on olemassa tämmöisiä salakristillisiä päiväkoteja, jotka opettaa niiden tavallaan lapsille tämmöisiä niin kuin tosi
tosi realistisia käytännössä tämmöisiä niin kuin opetuksia siitä, että mitä ihmiset tavallaan toimii tässä maailmassa. Että jos sä nyt menet jonkun toisen vaimolle jotain niin kuin selittämään, niin heti sä meinaat periaatteessa saada silleen, että sitä ei kannata tehdä, koska siinä voi menettää apat henkensä kuin Suomessa olla. Ja silleen, niin tota, niin sitten käy just silleen, että mitä mä olin selittämässä, niin sit pääty niinku tavallaan tavalliseen kouluun sit nää salakristillisen päiväkodin niinku nää oppilaat sitten. Niin kun ne päätyi tavalliseen sitten tämmöseen alakouluun, niin oli ihan ihmeessä, kun oli tavallaan tämmönen oppiaine kuin uskonto, ja sit siellä opetettiin kaikki näitä tavallaan niinku kristillisyyden ja sitten muidenkin tämmösten traditioiden näitä ajatuksia, ja sitten ne salakristillisen päiväkodin oppilaat oli aina niillä tunneilla silleen, että me opittiin nämä jutut jo tuolla esikoulussa, että mitä järkeä tämmöisiä on opettaa. Nämähän on ihan ilmiselviä. Ja sitten kaikki muut oppilaat on ihan ihmeissä sitten, kun joku niistä kertoo niin kuin tavallaan tarinaa just siitä, että miten joku oppilas tai siellä salakristillisessä päiväkodissa meinasi pahoinpidellä jonkun toisen oppilaan sen takia, koska se varasti sen jonkun leluauton tai jotain muuta. Ja niin sitten ne oli ihan kauhuissaan sitten toiset oppilaat siitä, että onko tosielämä tosiaan tällaista. Ja sitten se opettaja yritti tavallaan selittää, että miten sitten tosielämässä on tämmöinen poliisi, joka sitten valvoo näitä, että näitä lakeja noudatetaan ja muuta tämmöistä. Että ei se ole ihan samanlaista kuin Hammurabin aikana, mutta on se melkein samanlaista se opettaja sanoo. Ja sitten oppilaat oli tietysti ihan kauhuissa, mutta sitten niinku tavallaan jossain vaiheessa, kun ei ne vanhemmatkaan välttämättä ollut edes tietoisia siitä, että sillä päiväkodilla on semmoinen aivopesuohjelma, että ei nekään ollut edes tietoisia siitä. Ja sitten ne vanhemmat rupesivat tavallaan niinku jotkut niistä ainakin miettimään, että se päiväkoti on vähän semmoinen outo. Että sieltä niin se tavallaan opettaa lapsille tämmöisten ihmeellisten tavallaan tapahtumien kautta. Jos sinne päiväkotiin on joutunut tämmöisiä tietynlaisia ongelmanuoria, niin se opettaa tämmöisiä salakristillisiä opetuksia. No mielenkiintoisinta se tässä koko tarinassa oli about se, että eihän niistä tyypeistä siitä, joka oli pahoinpitelemassa sen toisen sillä kumivasaralla, tai sitten se, joka rupesi uhkailemaan sitä toista sillä haulikolla sen takia, koska se niinku oli, yrittänyt puhua sille tytölle, niin eihän se niinku tai sit sille esimerkiksi joka oli kertonut jotain tämmösiä ihan keksittyjä juttuja siitä sen toisesta luokkalaisesta sille toiselle luokkalaiselle, että miten silloin semmoinen tavallaan semmoinen kumivasarakokoelma ja sitten se sillä kumivasarakokoelmalla aina niin kuin tietynlaiseen tilanteeseen, että jos esimerkiksi on tämmöinen tilanne, jossa tavallaan joku on esimerkiksi niin kuin, jossa joku on esimerkiksi kertonut valheita, niin minkälaista kumivasaraa siinä tilanteessa just käytetään niin kuin rankaisemisessa ja muuta tämmöistä, niin kertoi sille toiselle oppilaalle jonkun tämmöisen tarinan siitä toisesta eskarin oppilasta ja silleen, niin ne vanhemmat rupesivat, tai siis se jännä juttu, mikä tossa just oli, että ne yleensä ne lapset, jotka ei ollut sitten niin kuin näitä tekijöitä näissä jutuissa. Et yleensä ne lapset, jotka sitten niin kuin teki kaikkia tämmöistä, että ne periaatteessa just niin kuin sanotaan sille, että ne just tavallaan niin kuin noudatti näitä sääntöjä siinä mielessä, että sitten ne tavallaan rankaisi niitä tyyppejä, jotka sitten rikko näitä sääntöjä, mitä nyt sitten olikaan. Niin eihän niistä ikinä tullut tavallaan kristittyjä.
Ei todellakaan, mutta sitten niistä tyypeistä, jotka sitten tavallaan se, esimerkiksi se tyyppi, joka varasti se leluauto, niin siitä tuli just kristitty sen takia, koska se ei ollut niinku tavallaan varautunut sen elämässä siihen, että joku toinen lapsi pahoinpitelee sen tämmöisellä kuumivasaralla. Tai sitten se tyyppi, joka meni nyt vahingossa puhumaan jollekin tytölle, niin se ei ollut niinku varautunut siihen, että joku tulee sit tai se toinen oppilas rupeaa sit uhkailemaan sitä sen takia, koska se puhui sille. Niin se ei ollut varautunut mihinkään tämmöisiin juttuihin, niin niistä tuli sitten tavallaan kristittyä sitten niin kuin vanhemmalla iällä, kun ne kuuli koulussa sitten kristiuskosta ja ajatteli, että no tällähän tämä todellisuus tavallaan näyttää toimivaa, että ei näitä kannata rikkoa näitä sääntöjä sen takia, koska sitten on näitä ei-kristittyjä, jotka periaatteessa just noudattaa näitä sääntöjä ja silleen. Tästä just päästään siihen tavallaan kysymykseen, että ketkä näistä olisi hyviä ihmisiä ja ketkä ei. Ja ketkä pääsivät taivaaseen ja ketkä ei. No eihän kukaan, no siis tässä on just se tavallaan juju takana, että ainakaan niiden vanhemmat, kukaan niistä ei päässyt taivaaseen sen takia, koska ne oli synnyttänyt nämä lapset näin mielivikaiseen tavallaan ympäristöön ja maailmaan. Ja sitten nämä tyypit, jotka ei ollut käynyt salakristillisessä tuossa päiväkodissa, niin ne sitten oppi nämä jutut vasta myöhemmin. Ja no eihän se ollut ihan silleen, että niin kuin jokaisessa tilanteessa nämä asiat olisi sinänsä toteutunut ja silleen, että kaikki ihmiset ei kuitenkaan ollut niin takakireitä näissä asioissa jonkun leluauton takia tai jotain muuta, että se on niinku tavallaan niin ymmärrätte, mutta joka tapauksessa eiköhän tää ollut tässä. Toivottavasti te tykkäsitte. Tässä oli tarina salakristillisestä päiväkodista. En mä tiedä, niin. Toisaalta tämä on aika todenmukainen käytännössä, että jos kaikki olisi kristittyjä, niin eihän näitä vitu sääntöjä tavallaan edes tarttettaisi, kun ihmiset osaisi, niin kuin, tai siis niitä voisi tarvita, mutta jos ihmiset kunnioittaisi näitä sääntöjä niin kuin samalla tapaa kuin kristityt niin kuin ehkä kunnioittaa, niin ei niitä siinä mielessä samalla tarttettaisi. Että ne on ylipäätänsä ne säännöt on enemmän niin kuin ehkä niin kuin ne on tehty niin kuin suojelemaan niin kuin näitä uskovaisia, kun sit niinku niiltä vääräuskoisilta, kun sit silleen toisinpäin. Siinä mielessä on just mielenkiintoista just se, että nämä vääräuskoiset ei silleen haluaisi, että ne uskovaiset on uskovaisia, mutta sillä niiden vääräuskoisuudella ne tekee vaan niistä enemmän ja enemmän uskovaisia. Mut joo, eiköhän tää ollut tässä. Kiitos, että katselitte.